Okei. Okay. Mut sehän ei imuroi kaikkia hyviä. Ei. Sivuharja mekanismi on mennyt paska. Enemy soldier nearby. Enemy droppa. They got me in their crosshairs. Mitä? Uskaltan on tonne mennä tonne siniseen siis tonne laguunin kulmaa. Tää on uskomatonta. Täs alas. Joku Pemä. Ampuu sitä. Tossa on ihan alapuolella äijä. Sinisestä joo. Täs oikee kylki on sit auki. Oikee kylki auki. 9 metriä täs suoraan alapuolella. Täs on 2. Toinen puoli. Yks elimination, joo. Ei olekaan. Ai sait munia. Tuolla ammuta. Okei. Okay. Mä voisin snappaa sinne, jos sä jaat munin. Hyvä. Mulla ei oo armoria enää yhtään. Thanks. Jop. Mulla on se snappi, jos tarvii. Jep, tos. Tos talos on. Pystyy olemaan siellä vielä kaiken lisäksi. Joo, no, kaikki tos takana. Kaksi ykkönen. Gas is close again. Relocating the safe zone. Snappi lähtee. Kuolla. Yep. On your waypoint. Okei. Okay. Gas is moving. The safe zone's pretty far. Stick by me. Katso tota ikkunaa. Mä pleittaan täältä kaasun kautta. Mua, tähtää mua. Missä on nytte? Tuolla. Kaasus. Jop! Se kiertää, se kiertää, se kiertää. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Mä menen tänne yläpuolelle. You've got gas moving in. Tuolla. Mä käyn pistää killing movin. Eliminate. Smash it. Nice.